No niin, sitten kysymys numero 30. Kuunneltaas. Aion tämän kysymyksen jälkeen kosia tyttöystävääni. Vastaako hän myöntävästi vai kieltävästi? No myöntävästi. Tää on vähän sellainen ennen telkä menteen seikko. Nyt oli aika tiukka vitu pystyt. Nyt tuli kova. Kyllä. No okei. Sitten kun on varmista, niin laput tänne. Mitä viestää? Se mitä mä sanoin saatana. Meneekö tää suoraan YouTubeen vai? Joo, suora yhteys, suora lähetys. Tätä on vaadittu Joo. Mutta sä et voi laskea pisteitäkään nyt vielä. Tää on nopeudesta. Hei, sä et voi laskea pojojakaan, nyt sä oot kysynyt. Vielä poika. Tässä on tiettyä problematiikkaa myönnetään. Koska tulee kysymys? Se täytyy mennä videoon. Vielä kokee vastaukset teille. No ei se mitään meni tiedetään. Onks hän ollut tietämätön tästä tähän hetkeen asti? Vaikka. Tupakka. Se kävi päivällä tuolla Voisi olla kyllä asiallista. Meinaatko polvistua? Kyllä se on näyttää enemmän. Aika. Käännetään nyt tästä. Selviä tämäkin juttu. se päivällä Maikka läpi meitä. Niin. Ei. Kyllä se aika varmaan pitää. Luuta! Come here, Nico. Sit on, please. Joo. Alai, Maja. Down. About next question. Ai. Tanna Kapom na Krap. Will you marry me, please? Yes. I don't know. Ole! Tämä kyllä vastaus. Ei ole. Eikä me... No niin, menes nyt siinä. Hyvin ensimmäinen, kiitos. Vesijuoman jälkeen. No niin, miltäs tuntuu, kun poikamiespäivät ovat ohitse? Uusi sulhasmies. Miltä se tuntuu, kun poikamiespäivät on ohi? Naamaa kutittaa. No niin, rauhoitutaan nyt kaikki ja katsotaan mitä